Mä istuin jokunen aika sitten tuossa Oulun Rotuaarilla syömässä pizzaa ja siinä oli sitten katusoittaja soittamassa hanurilla. Sitten mä ajattelin, että tää on hyvä. Mut sitten rupesin miettimään, onko mä ikinä nähnyt huonoa katusoittajaa? Niin en oo. Voisiko huono katusoittaja tienata rahaa? Mä sitten muistin, kun mä asuin Hollannissa, niin mä ostin sieltä vahvari, se on tosi pikkusen. Ja sehän toimii myös paristoilla. Mulla ei edes mitään tekosyytä. Mulla on millä soittaa. Mulla on kitaroita. Ja vielä harvinaisen lämmin syksykin, niin mä pystyn olemaaksi vielä pihalla jonkun aikaa. Lähtö myöhästyi alkuperäisestä suunnitelmasta, mutta mä sain kasattua kuitenkin itseni ja kamaat valmiiksi. Hyi helvettää, tuntuu nyt jo hirveältä idealta ja jännittää. Tuosta on kitara mukaan, te ette näe yhtään mitään, koska täällä on niin pimeetä. Mut miksi mä teen näin? Siis tää on niin huono idea, mut mua jännittää ihan hirveästi. Miksi? Miksi mä teen näin? Eikä se joku mennä, niin kerkee vielä päivänvalon aikaa käydä. Pääsin loputuvasta 630 paikalle. Mulla oli pieni ongelma. Aurinko laskee 17.15, tai siis, no, silloin kun mä kuvasin laskee, nyt siirtyi jo talviaikaan tässä välissä. Pyöräilyvät ruokakuskit olivat jo ryhmittäytyneet tonne katokseen, johon mä suunnittelin itse sitten meneväni, joten siirryttiin plan B-hen, ei siis siihen oulaisen ravintolaan. Siirryin toiseen vaihtoehtoon. Menin istumaan penkille. Mä en ole oikein ikinä tykännyt siis soittaa kenellekään muulle kuin itselleni. Enkä mä pidä oikein itteni edes hyvänä kitaristina, varsinkaan kun mä en jaksa opetella kenenkään muiden biisejä. Siksi mä soitan omia biisejä. No, tälleen pääsee ehkä eroon tästä epävarmuudesta. Tai sitten mä saan lisää traumoja. Mä kokeilin monia eri tyylejä. Carry on my wayward sonia ihan liian monta kertaa. Ihan mitä vaan, mikä löysentäisi kukkaron nyörejä. Koska mä en halunnut näyttää ihan täysin kylähullulta, niin mä valmistauduin. Mä tein tämmösen kyltin. Ja se sai tosi monelle ihmiselle hymyn kasvoille. Kokeilin Metallica-riffejä. Mä soitin Hurricanesia, tai siis ainakin parhaimpani mukaan yritin parhaimpani, mutta mua jännitti niin paljon, että en mä osannut sitäkään soittaa. Mut sitten tapahtui käänne. Mä sain vihdoin ensimmäiset lantit. Voisiks mä sittenkin tehdä tällä rahaa? Auttaisiko tämmönen rauhallisempi perus rock soul? No ei. Entä tämmönen hieno pitiluuttelu? Eikä edes AC/DC lähtenyt. Tää on tyhmä idea. Uusi yritys Metallicaa, jos se auttais. Mut hei, mikä on toi särinä? Ei kai vahvari oo paskana. No mä olin sen verran fiksu, että mä otin varaparistoja mukaan, että jos niistä on hyötyä, ja Herra Jumala, niistä oli hyötyä. No ei tämäkään Metallica auttanut. Tähän mennessä mun ainoat rahat on tullut pieniltä lapsilta. Mä en oikein tykkää siitä, ja mä koitinkin huutaa, että hei, ottakaa teidän rahat takas, enhän voi viedä teidän karkkirahoja. Mä en oikein tykkää siitä.
Mutta hei, jos sä tykkää tästä videosta, niin tykkää ja tilaa kanava. Mitä Marty McFly tekisi? Come on, man. Let's do something that's really cool. Okei, ei tää nyt ihan sama homma ollut. Kenties yleisö ehkä haluaa vaan kuunnella Exodusta eikä mitään jotain basic metallikaa. Tai jos mä osasin soittaa sitä. Pitkään aikaa ei ole tullut minkäännäköisiä kolikoita. Mä haluan jo luovuttaa tässä vaiheessa. Mikään ei taho lähtee. Hei, ei mun soitto niin huonoa oo, että pitää ilmoittaa poliisille sen lopettamisesta. Vai haluatko ne muuten vaan tulla pamputtamaan hippiä? Aha, okei, se olikin vaan peruskierros. Ei mitään, sori. Eikö tää tunti tuu ikinä täyteen? Eikö tää ikinä tuu täyteen? Täällä on vähän kylmä. Minä mun tuulisuoja hävin. Me terveeksi kaikki kiertämään täältä näin, tällä ei enää ketään täällä kaupungissa käytännössä. Miksi mä en vaan seisonut koko aikaa? Se näyttää paljon kuulimmalta kuin istua nyhjättää tossa penkillä. About kaikilla muusikoilla on pari biisiä, mitkä ne soittaa vaikka 3 promilleen humalassa ja vaikka silmät kiinni. Mulla on toi Barathroomin Last Day in Heaven ja sitten Turbonegron All My Friends Are Dead. Mutta näköjään häpeä ja jännitys voittaa humalan, koska ekaksi mainitun olemassaoloa mä en edes muistanut koko iltana ja Turbonegrokin takkuuden ja eikä kylmä kyllä auttanut asiaan yhtään. Illa on about 15 Carry On My Wayward Son. Vihdoin kannatti. Nyt on tunti soittu, joten ehkä aika lähteä pois. Tää alkaa hämärtämään myös. Okei, illan viimeinen hidas vielä. Tunti on täynnä ja samalla on täynnä myös mun häpeän kesto. Mä tulin nyt kotia ja hyi että, siis tää oli aivan hirveetä. Tää oli aivan kamalaa ja hirveetä ja kaikki muutkin. Mä en yleensäkään häpeä ihan hirveästi asioita, mutta tuo hävetti. Siis tuossa hävetti niin paljon. Kaikki ihmiset katsoo, että mitä helvettiä tää tekee, tää tyyppi. Ei siis, tätä valoa edes kasvoille, niin joku edes näkeekin, mut siis se oli aivan järkyttävää. Aivan järkyttävää. Mut siihen, varsinkin siis alkuhan oli se pahin.
siihen vaan hiljalleen tottu, että tää nyt on vaan tämmöstä. Et kaikki vaan kattoo tässä niinku apinaa, mut oli kyllä kamalaa. Mutta sen lisäksi, että mä vaan päivittelen mitä täällä on, tai miten hirveellä kamalaa se oli. Aika kattoo hattuun. Paljon mä sain rahaa. Mä en kattonut sitä tuolla paikan päällä, koska mä kyllä myös halusinkin pois vaan paikalta mahdollisimman nopeasti. Katsotaanpas paljon täällä on. Täällä on ihan kohtuullinen summa. Tai ainakin useampia kolikoita. Ja sitten mä lasken. Herra Jumala. €10,55. Herra Jumala. Tunnissa 10,55 €. Miten? Miten se on mahdollista? Siis kiitos kaikille, koska mä oon kumminkin tienaan ihan tarpeeksi hyvin siinä mielessä, että nää ei ole mitään semmoista, mitä mä tarvitsen. Siksi nämä rahat menee hyvään tekeväisyyteen. Mä lahjoitin tän lastenkulttuuri.fi-sivustolle, koska kulttuuri on mulle tärkeä ja mä haluan, että mahdollisimman monella nuorella ja lapsella on mahdollisuus toteuttaa itseään ja pitää myös hauskaa. Lahjoittaminen on tosi helppoa, niin kuin näette, ja mä päätin tuplata teidän lahjoitukset, jotta saadaan jonkunlainen vaikutus aikaan. Tuli niin kylmä. Siis mä en enää pystynyt soittamaan, kun mulla sattui sormiin, kun oli niin kylmä. Okei, siellä oli vaan 6 astetta. Ja tuli semmoista pientä suihkepulloa, niin mä veikkaan, että kitarakaan ei hirveästi tykännyt siitä. Niin toivottavasti sitä videossa edes, toivottavasti te katsotte tätä edes näin, mutta... Kokemus. En välttämättä suosittele, jos ette ole tottunut olemaan julkisilla paikoilla.